Kankaan, että saas terve. Tuli tuolta VTT:ltä vielä semmoinen pyyntö, jos minä tämmöisenä biologina pystyisin tutkimaan, että toivat tämmöistä päijänteen vettä mulle. On kuulemma kuraa ennenkin juonut, mutta testataan vaan. Joo, kyllä tää on sitä Lahden Poukomasta ison kylän korvesta, missä tota samppa keittää. Mutta ootapas, on siellä jotain muutakin siellä. No on häkin se Ollikin varmaan kaatanut rankit taas veteen, että siellä taas lehmät niinku pissii pontikkaa. Ei, kyllä tää on kumminkin silleen, että kyllä ensikutsenta taas vuotaa varmaan metanoliputki poikien laitumille, että no, eiköhän nuo taksikuskit varmaan paremmin tiedä, että kyskelkääpä niiltä.